Tampereella on ihan loistavia ihmisiä, laulajia. Siellä oli tosi rento meininki ja tunnelma jokaisessa karsinnassa, niin Ihkussa kuin Tiikerihaissa. Kovasti innoissani olen lähdössä tänäkin vuonna Tampereelle kuuntelemaan, että millaisia lauleja sieltä tänä vuonna saadaan sitten. Mehän painotetaan kilpailijoille sitä, että täytyy antaa sitä itsestään, sitä omaa persoonaa ja sitä omaa niin kuin, tulkintaa ja luovuutta. Ja siksipä näimme viime vuonnakin finaalissa 10 ihan mielettömän ihanaa ihmistä ja persoonaa, jotka elivät ja antoivat itsestään ihan kaiken. Viime kaudelta fiilikset on ihan superhyvät. Taso nousi ihan älyttömän paljon verrattuna aiempiin kausiin. Ja laulajat, jotenkin tuntui edelleenkin, ne sai ylitettyä itsensä siellä lavalla. Odotukset tähän kauteen on todella korkeat. Ja mä uskon, että me löydetään ihan mielettömän upeita, loistavia artisteja ihan ympäri Suomea. Tuomarista toivoo myös, että laulajat tulevat jo alkukarsintaan valmiilla harjoitellulla biisillä. Että sanat on hallussa ja tekniikka kunnossa, jotta voi nauttia siitä esiintymisestä jo siellä alkukarsinta-aikana. Omasta puolestani haluan lämpimästi toivottaa tervetulleeksi jokaisen laulajan ympäri Suomen UKC-laulukilpailuun. Meitä ei tarvitse pelätä, vaikka ollaankin välillä aika rankkoja kommenteissamme, mutta meidän tarkoitus on ainoastaan auttaa jokaista laulajaa kohti huippusuoritusta, finaalia kohti ja sitä, että jokainen laulaja loistaa siellä bändin kanssa esiintyessään.